se, että sä haluat joka päivä olla parempi, mitä sä eilen olit. Niin se mun tavoitteeni. Mä teen sen paremmin, kuin mä viimeksi tein. Se, että on yksi raaja vähemmän, niin eihän sitä luonnetta mihinkään muuttanut. Samanlainen sisukas mä oon ollut ihan pienestä asti. Mä harrastin telinävoimistelua, mutta sit mä aina niin kun juoksin koulumatkoja, kävin juoksukilpailuissa, hiidettiin. Että aina se kestävyysurheilu on ollut niin lähellä sitä sydäntä. Mä sairastuin 8-vuotiaana luusyöpään ja sitten pari vuotta vietin sairaalassa. Kotiin palasin sit 3 raajaa tallella. Eli mulla siis reisiproteesi, eli on amputoitu reidestä. En koe kauheasti, että se vaikuttaa silleen mun arkeen, koska siihen on niin tottunut jo, että joka päivä kuitenkin alkaa aamu silleen, että mä etsin mun toisen jalkani proteesin jostain. Et mä en halua ikinä peitellä sitä. Mulla on vähän 2 erinäköistä jalkaa, mutta mulla on aina vaan se, että pääasenne toimii. Mä en ole ikinä niinku ajatellut, että kun mä menen starttiviivalle, että okei, mä oon tässä niinku se vammainen ja nuo vammattomia, vaan me ollaan kaikki niitä, ketkä halutaan voittaa tää kisa. Mahtava huinti, selvä! Triathlonissa on ehkä se, että mä niin nautin semmosesta, että saa viedä itsensä ihan finaaliin oikeastaan. Mulla on ehkä se, että mä vedän mieluummin ne överikkovajarit. Monet ei sitä niinku käsitä, että enhän mä arjessa, jos mulla on arkiproteesi, niin juokse. Vaan mä tarvin siihen erillisen välineen juostakseni. Mä en ollut 12 vuoteen juossut metriäkään. Totta kai mulla oli se fiilis, mä tiesin miltä juoksu tuntuu. Koska kuitenkin ennen vammautumista oli aika intohimoinen juoksija, mutta oli pakko katsoa Wikipediasta juoksun määritelmä. Siitä se sitten lähti, mutta tosiaan 100 tuntia harjoiteltiin ennen kuin 500 metriä juostiin. Tosi harvoin on semmoinen päivä, että molemmilla jalalla olisi niinku juoksupäivä. Et se on aina, kun toisella kulkee, niin toiselle ei kulje. Et kuitenkin proteesilla sä pystyt korvaamaan puuttuvat rakenteet. Mutta sä et pysty sitä voimaa, sitä lihasta niinku sillä korvaamaan. Eli kun mä juoksenkin, mulla on niinku periaatteessa vammaton jalka, vasen jalka vie juoksua eteenpäin ja oikea ottaa vasen vastaan. Eli mä kyllä tykkään ihan tehdä ruokaa, mutta on ihan erittäin huono siinä, tai ainakin kaikkien muiden mielestä. Kaikki ruuat maistuu heidän mielestä pahalta, mikä mun mielestä maistuu hyvältä. Mulle voima on 3 K:n sääntö, 3 koivella kovaa. Mä oon erittäin yllytyshullu ja oon siis 10 kilsaa hyppinyt 1 jalalla ja kerran kaverit sanoi reenien jälkeen, että ei menis maraton uide ja mä sanoin, että aivan varmaan menee ja mä uin 42 kilsaa. Mikä on isoin asia mulle ehkä, kun ihmiset tuntee mun yksijalkaisen ihmisen. Ja kun mä haluaisin kuitenkin, että ne tuntis mut niin kuin Liisana. Samanlainen vammaisurheilussa mä haluaisin, että mut tunnetaan, niin kuin, että tuo oli se intohimoinen urheilija, eikä se yksijalkainen urheilija.